Oikein hyvää veteraanipäivää kaikille täältä Forssan kirjastolta. Täällä kirjallisuusillat näin päiväaikaan jatkuu. Syksyllä oli melkoinen luento, joka on edelleen nähtävissä Forssa TV:n sivuilla. Tänään me saatiin tänne puhujaksi Pekka Visuri, joka kertoo meille vähän jatkosodan synnystä ja tästä, että mitä kaikkea uuttakin tietoa nyt on tullut. Ja kirjallisuusillathan jatkuu sitten ensi syksynä täällä Forssan kirjastolla. Mutta lämpimästi tervetuloa Pekka Visuri ja hyvää veteraanipäivää. Kiitoksia. Kiitoksia kutsusta myöskin tulla tänne Forssaan puhumaan. Aikanaan olin täällä isommassakin tilaisuudessa, mutta nyt on tilaisuudet vähän pienempiä. Esityksen aiheena on Mannerheim ja Heinrichs sodanjohtajina tie jatkosotaan. Ja siitähän alkoi raskaat sotavuodet, jotka päättyivät sitten 27. huhtikuuta 1945 vasta Kilpisjärvellä lipunnostokuvaan. Ja siitä on muistona kansallinen veteraanipäivä edelleenkin. Pidän tämän esityksen lähinnä kirjan Mannerheim ja Heinrichs, marsalkka ja hänen kenraalinsa pohjalta, mutta tässä käytän toisena päälähteenä professori Mauno Jokipiin kirjaa Jatkosodan synty. Se on vuodelta 1987. Tunsin siihen aikaan Jokipiin hyvin ja muistan, kun hän tämän kirjan julkistamisen yhteydessä niin sai vastaansa melkoista ryöpytystä siitä, että hän kehtasi epäillä, ettei Suomi ollutkaan ajopuu, kun jatkosotaan mentiin, vaan suomalaisilla oli siinä hyvin vahva oma rooli. Jokipi sotaveteraanina piti tätä vähän loukkaavana, että hänen hyviä tarkoituksiaan epäiltiin tällä. Tämä on hyvin perusteellinen kirja ja sen esipuheessa hän selvittää lähtökohtia ja totesi aluksi, että hyvin huonosti tunnetaan loppujen lopuksi tutkimuksen tuottavaa kuvaa Suomen sodista ja tässä tapauksessa erityisesti jatkosotaan menosta tai joutumisesta, käytetään nyt kumpaa nimitystä tahansa. Ja siihen aikaan 87 hänen mielestään vielä sodan aikainen propaganda vaikutti aivan liiaksi yleisiin käsityksiin ja kirjallisuus ei ollut tuottanut hänen mielestään tutkimuksellisesti kestävää näkemystä monistakaan asioista. Ja pääongelma hänenkin mielestään oli se, että miten Suomi itse vaikutti siihen kehitykseen, jossa jatkosota alkoi kesäkuussa 1941, ja miten Suomi meni Saksan rinnalle sitten hyökkäykseen Neuvostoliittoon. Ja niinpä Jokipi korosti sitä, että jatkuvasti pitäisi kysyä uusilta lähteiltä, mitä ne kertovat näistä asioista, koska koko ajan tulee uutta tietoutta. Ja hänen mielestään sotilaslähteet ovat aivan keskeisiä silloin, kun sotatapahtumista tai sotaan liittyvistä tapahtumista puhutaan. Ja teot osoittavat parhaiten, millä kannalla tosiasiassa oltiin, eikä saa luottaa siihen, mitä kukin puhui, koska puheet ovat aina puheita ja teot ovat tekoja. Haluan tätä tuoda tässä heti alkuun esille, että tutkimuksen näkökulma on usein erilainen kuin mitä juhlapuheissa tai niin sanotussa kansanperinteessä puhutaan. Toinen lähtökohta itselleni on ollut erityisesti presidentti Mauno Koivisto, kun avustin häntä kirjahankkeissa. Hän jatkuvasti korosti sitä, että pitäisi tuottaa kriittistä, mutta ei syyllistävää tutkimusta viime sodista. En tätä nyt lähde lähemmin käsittelemään, mutta sen tuloksena oli ensinnäkin sitten lopulta 6 kirjan sarjaksi kehittynyt kirjavalikoima, joka alkoi Mannerheimin ja Rytin vaikeat valinnat -teoksella
jossa käsiteltiin jatkosodan loppuvaiheita ja sitten miten Suomi pääsi sodasta irti, Paasikiven Suomi. Tämän aiheen kannalta tänään keskeistä on ollut se, mitä Saksan yhteysgeneraali Erfurt teki Suomessa, ja siitä kirjoitin kirjan Saksan kenraali Suomen päämajassa vuonna 1941. Se ilmestyi 2017. Ja sitten aseman sodan aikaa käsittelevä jatko-osa. Tähän aiheeseen läheisesti liittyy professori Eino Murtorinteen kanssa kirjoittamamme kirja Hitlerin ja Stalinin kaupankäynti Suomesta 1939-1940. Siinä toimme esille paljon uutta dokumenttiaineistoa, sellaistakin, jota Mauno Jokipiillä ei silloin ollut vielä yli 40 vuotta sitten käytössään. Ennen kaikkea Moskovan arkistojen avautuminen on tuottanut paljon uutta tietoa. Ja sitten jo mainitsemani Mannerheim ja Heiriks-kirja käsittelee näitä aikoja myöskin. Sehän käsittelee koko sodan aikaa, miten he toimivat sodan johtajina. Suomen tilanne keväällä 1940 on tässä esitetty muutamalla pelkistyksellä. Ensinnäkin lähtökohtana se, että rauhansopimus 13. maaliskuuta 1940 oli ankara ja tehtiin, Mannerheim sanoi, viime hetkellä. Tämän hän kertoi päämajaan ilmoittautumaan tulleelle kenraaliluhantti Erik Heinrichsille, joka oli toiminut talvisodan loppuvaiheessa Kannaksen armeijan komentajana ja korosti sitä, että selvisimme juuri ja juuri sodasta. Todellinen katastrofi oli lähellä. Rintamamiesten uhraukset ja yhteiskunnan kestävyys pelastivat Suomen. Suomen ulkopolitiikasta voidaan todeta noihin aikoihin, että syksyllä se epäonnistui siinä mielessä, että ei kyennyt vaikuttamaan siihen, että Suomi joutui sotaan. Läntisten suurvaltojen avuntarjoukset olivat heikolla pohjalla ja tähtäsivät omiin päämääriin. Se tuli hyvin pian näkyville sitten, kun Saksa hyökkäsi Tanskaan ja Norjaan. Ja siinä yhteydessä osoittautui, että läntisillä suurvalloilla, Isolla-Britannialla ja Ranskalla, ei ollut voimia vastata Saksan sotilaallisiin toimenpiteisiin. Mannerheim oli kyllä tämän jo hyvissä ajoin todennut, ja sen takia hän voimakkaasti suosittelikin hallitukselle, että on ehdottomasti pyrittävä saamaan aikaan rauhansopimus. Meillä ei ole varaa odotella epämääräisellä pohjalla olevia läntisten suurvaltojen avuntarjouksia, koska niiden päämäärä oli aivan toinen. Ei suinkaan Suomen avustaminen, vaan se, että pyrkivät valtaamaan Norjan satamat ja estämään Ruotsista rautamalmin kuljetukset Saksaan. Se oli siis eri lähtökohdista lähtevä hanke. Suomalaisia kuoli sodan johdosta 27 000. Ja sotainvalideja jäi noin 20 000. Evakkoja oli keväällä 40, noin 400 000. Siis tappiot olivat olleet raskaat ja tuhot suuret. Kansan mieliin jäi kuitenkin selviytyminen talvisodasta. Se oli hyvin tärkeä näkökohta. Tilanne kehittyy, niin kuin tuossa jo totesin, sitä hyvin nopeasti eteenpäin. Huhtikuussa Saksa hyökkäsi Tanskaan ja Norjaan, ja samaan aikaan britit lähettivät laivastonsa jo Norjan satamia kohti Pohjanmeren yli, mutta Saksa voitti tämän kilpajuoksin niukin naukin ja sitten hyökkäsi Ranskaan ja Benelux-maihin toukokuun alussa ja kykeni piankin pakottamaan Ranskan antautumaan. Tässä vaiheessa Neuvostoliitossa todettiin, että nyt Saksa on voimissaan, on kiire ryhtyä etumaaston turvaamiseen. Neuvostoliitto
antoi uhkavaatimukset ja miehitti Baltian maat tässä vaiheessa ja myöskin Romanialta niin sanotun Bessarabian alueen. Suomessa ja Ruotsissa todettiin, että on jääty kahden kilpailevan suurvallan väliin, mutta ne olivat toistaiseksi kuitenkin yhteistyösuhteessa. Kesällä Suomessakin koettiin tilanne uhkaavaksi, mutta Saksa oli pitkään hyvin haluton millään lailla osoittamaan tukeaan Suomelle. Taloussuhteita hieman kehiteltiin, mutta vasta elokuussa Saksan ylijohtoon kuuluvan Hermann Göringin, hän oli siis silloin Hitlerin tärkein apulainen ja erityisesti huolehti pohjoismaiden asioista. Hänen lähettämänsä everstiluutnantti Josef Weltjens, asekauppias, oli saanut tehtävän tulla nimenomaan Mannerheimin luo, ei kenenkään muun luo asiaansa esittämään. Hän esitti yksinkertaisen tarjouksen. Saksa voi toimittaa Suomeen aseita, mutta sitten vastalahjana pyydetään saada kuljettaa joukkoja Suomen läpi Pohjois-Norjaan. Siihen seuraavana päivänä annettiin hyvin herkästi myönteinen vastaus. On sitten kokonaan toinen juttu, että miten tämä vastaus syntyi, koska siitä myöhemminkin on kiistelty. Lähinnä siinä vastuun otti sotamarskalkka Mannerheim ja pääministeri Risto Ryti, mutta sairasteleva presidentti Kösti Kallio tuossa vaiheessa ilmeisesti syrjäytettiin kokonaan päätöksenteosta samoin kuin koko hallitus. Kenraali Paavo Talvela muisteli myöhemmin tätä vaihetta näin, että elokuun 21. päivä olin päivällisellä marsalkan luona, jolloin tilannetta pohdittiin. Tämä viikko oli Suomen kohtalon viikko. Silloin kääntyi tiemme kulkuun Saksan rinnalle. Tuo maa oli kuitenkin ainoa voimatekijä, joka saattoi pelastaa meidät idän uhalta. Tässä pelkistyi se aika yleinenkin käsitys, millä perusteltiin silloin vähittäistä tukeutumista Saksaan. Saksa kulttuurisuhteet Suomeen olivat perinteisesti jo aika vahvat ja tässä vaiheessa ne myöskin koko aika sitten vahvistuivat eri aloilla. Samoin taloussuhteita vahvistettiin. Tätä kuvaa sitä tätä kehitystä. Kolmimaaottelu Saksa, Ruotsi, Suomi ja siitä kuva stadionin kutsuvieras katsomusta. Tämä kehitys oli sikäli vähittäistä, että Saksa kuitenkin vältti Neuvostoliiton ärsyttämistä, koska oli tärkeää edelleen saksalaisille pitää hyvät yhteistyösuhteet Moskovaan. Kuitenkin tilanne alkoi sikäli tässä vaiheessa myöskin Saksan kannalta kärjistyä, vaikka se oli saavuttanut loistavan voiton lännessä. Ja se vaikutti siihen, että Mannerheim uskoi nyt Saksan voimaan, kun se pystyi ensimmäisen maailmansodan kaksi voittajavaltiota nopeasti lyömään. Niin samalla kuitenkin Berliinissä pelättiin sellaista tilannekehitystä, että Yhdysvallat liittyy sotaan mukaan ja nimenomaan siten, että pyrkii saamaan myöskin Neuvostoliiton puolelleensa Saksaa vastaan ja siitä olisi kehittymässä hyvinkin ylivoimainen voimaryhmä saksalaisille. Tästä syystä Hitler teki ehdotuksen Stalinille, että Neuvostoliitto voisi liittyä niin sanottuun kolmen vallan sopimukseen, jossa aikaisemmin oli jo Japani, Saksa ja Italia neljänneksi osapuoliksi, jos sovitaan tähän liittyvistä ehdoista. Tämähän oli tarkoitettu jatkeeksi Hitlerin Stalinin sopimukselle elokuulta 1939, että miten sitä kehitetään eteenpäin. Stalin suostui Hitlerin tarjoukseen ja lähetti ulkoministeri Molotovin Berliiniin. Tätä varten hän antoi yksityiskohtaiset ohjeet
josta heti alkuun todetaan, että matkan tärkein tavoite oli tiedustella, mitä Saksa tarkoittaa uusilla suunnitelmillaan tällä mahdollisella neljän vallan sopimuksella. Sitten heti listan alkupäässä oli myöskin Suomen aseman selvittäminen. Siinä selkeästi kirjoitettiin tässä Molotovin muistiinpanossa, että sopimuksen 1939 epäselvyyksien poistaminen, mihin kuuluu saksalaisten poisvetäminen Suomesta ja Neuvostoliittoa vahingoittavien mielenilmausten lopettaminen. Sen jälkeen asialistalla oli erityisesti Kaakkois-Euroopan asioita, Tonavan aluetta, Bulgarian asemaa, mutta myöskin Ruotsin suuntaan otettiin kantaa. Tämä on siinä mielessä hyvin tärkeä, tämä Stalinan antama ohje Molotoville, että se oli pitkään salassa. Ja nyt voi sanoa, että kaikki se sodanjälkeinen kirjallisuus, joka käsittelee Molotovin matkaa Berliiniin, on ollut hyvin heikolla pohjalla niin kauan, kun ei tunnettu tätä selkeää tehtävänantoa Molotoville. Tämä löytyi vasta 10 vuotta sitten ja alkaa vasta hitaasti vaikuttaa tutkimuskirjallisuuteen. Suomessa muun muassa tämä on ollut hyvin tuntematon ja epäiltiin, että Molotovilla oli ihan toisenlaisia tehtäviä Berliiniin mennessä. Neuvotteluja käytiin 2 päivää ja osoittautui, että asiat olivat vaikeita ja Suomi oli yksi näistä keskeisistä kysymyksistä, mutta ei suinkaan niin merkittävästi riidan aihe kuin suomalaisille kerrottiin. Nimittäin kun lukee keskustelupöytäkirjaa, mikä neuvottelusta tehtiin, niin siinähän todetaan aivan selvästi, että mikä oli neuvottelujen tulos. Ja Hitler totesi siinä, että Saksa on käynnissä olevan sodan aikana hyvin kiinnostunut nikkeli- ja puutavaratoimituksista Suomessa, eikä halua uutta konfliktia Itämerelle. Ja Molotov toisti Stalinilta saamansa ohjeen mukaan, että Suomessa ei saisi olla saksalaisia joukkoja eikä esiintyä neuvostohallituksen vastaisia poliittisia mielenosoituksia. Ja sitten ulkoministeri Ribbentrop kirjoitti yhteenvedon tästä keskustelusta, niin tältä kohtaa hän totesi, että Hitler on ilmoittanut, että Suomi pysyy Venäjän etupiirissä ja että Saksa ei tule pitämään siellä joukkoja. Tämä on siis kirjoitettu pöytäkirjaan ja nykyisin se tiedetään, mutta suomalaisille kerrottiin ihan muuta. Annettiin vihjeitä, että Molotov oli vaatinut Suomen likvidoimista, eli Suomen valtaamisoikeutta, ja Hitler olisi sen estänyt. Tämä on yksi näitä sitkeämpiä harhatietoja, mitä Suomessa on sodan ajalta liikkunut, ja tärkeimpiäkin. Sen takia selvitimme tuossa Eino Murtorinteen kanssa tekemässämme kirjassa hyvin tarkoin, mitä Berliinissä neuvoteltiin ja miten sitten edelleen tätä neuvottelutulosta käsiteltiin. Nimittäin sekä Berliinissä että Moskovassa mietittiin 2 viikkoa, että miten suhtautua tähän Saksan tarjoukseen ja mitä Neuvostoliitto sitten vastaisi. Ja sieltä tuli sitten Stalinin päätös, joka lähetettiin noottina Berliiniin. Neuvostoliitto on valmis liittymään Saksan, Japanin ja Italian 3 vallan sopimukseen 4. osapuoleksi tietyillä edellytyksillä. Ja siinä ensimmäisenä kohtana pitkässä listassa, siinä oli paljon näitä edellytyksiä, Saksan joukot poistetaan välittömästi Suomesta, joka vuoden 1939 sopimuksen mukaan kuuluu Neuvostoliiton etupiiriin. Siinä tapauksessa Neuvostoliitto sitoutuu ylläpitämään ystävällisiä suhteita Suomeen ja sallimaan Saksan vaalia siellä taloudellisia etujaan, joihin kuuluu puutavaran ja nikkelin saanti. Sen takia pysähdyin tähän näin pitkäksikin aikaa, koska tämä oli hyvin tärkeä tämä Saksan ja Neuvostoliiton päätöksenteko sitten jatkon kannalta. Nimittäin tähän liittyy Hitlerin päätös, että hän ei sittenkään usko, että Neuvostoliitto saataisiin Saksan kanssa yhteistoimintaan
ja tuohon suunniteltuun neliliittoon, vaan on hyvin todennäköistä, että Yhdysvallat pystyy tämän hankkeen murtamaan ja tarjoamaan Neuvostoliitolle parempia etuja. Ja sen takia hän päätti jatkaa hyökkäyssuunnitelman tekoa tavoitteena hyökkäysvalmius keväällä Neuvostoliittoon. Palaan tähän kohtaan, että mitä tästä sitten seurasi. Suomessa presidentti Kallio oli sairastellut koko syksyn ja hän sitten annoi eroa ja tilalle valittiin pääministeri Risto Ryti. Ja tässä kuvassa Kallio on Helsingin asemalla aloittamassa matkaa kotiinsa Pohjanmaalle. Hän sai sitten heti tämän kuvanoton jälkeen sairauskohtauksen ja kuoli. Eli tämä oli hyvin dramaattinen tapahtuma. Tässä kuvassa näkyy uusi tasavallan presidentti Risto Ryti ja sotamarsalkka Mannerheim, ylipäällikkö, yleisikunnan päällikkö Erik Heiriks, Mannerheimin läheinen apulainen, ja sitten puolustusministeri Rudolf Walldén. Tässä olen esittänyt muutaman tärkeimmän vaiheen siitä, kuinka Suomen tukeutuminen Saksaan alkoi tässä sitten tiivistyä sotilaalliseksi yhteistyöksi. Ensinnäkin totean, että kenraali Talvella kävi 4 kertaa Berliinissä syksyllä 1940 ja yritti päästä Saksan ylimmän johdon puheille. Vasta 18. päivä joulukuuta 4. matkalla hänen onnistui päästä Göringin luo. Ja kuten jo mainitsin, Göring oli tuossa vaiheessa Hitlerin tärkein apulainen ja hoiti nimenomaan yhteyksiä pohjoismaiden suuntaan ja Suomi mukaan luettuna. Talvellalla oli mukanaan muistio, jonka Mannerheim oli hyväksynyt, ja hän esitti sen muistion sitten Göringille, pitkä paperi, mutta siinä sitten lopulta tärkeimpänä asiana oli se, että hän pyysi Saksaa ottamaan vastuulleen Vetsamon puolustuksen. Siitähän oli tullut kiistakysymys Neuvostoliiton kanssa, mutta toisaalta se oli ennen kaikkea Saksan ja Neuvostoliiton välinen ongelma, koska Saksa tarvitsi Vetsamon nikkeliä. Sitten hän aivan selkeästi totesi, että mikäli Euroopan uudelleenjärjestelyjen yhteydessä joskus syntyisi vastakohtaisuuksia Saksan ja Venäjän välille, voisi Saksalla konfliktissa Venäjän kanssa tuskin olla luonnollisempaa liittolaista kuin Suomi. Selkokielellä sanottuna hän esitti Saksalle, että Suomi olisi halukas tulemaan Saksan liittolaiseksi. No, tämän tapaamisen jälkeen, siinä oli monia muitakin asioita, mutta en nyt niihin puutu. Siinähän ennen kaikkea Göring, Hitlerin ohjeen mukaisesti, torjui Suomen liittymisen Ruotsin kanssa unioniksi. Niin tämän jälkeen Mannerheim lähetti sitten tammikuun 7. päivä kirjeen Göringille, jossa toivoi kautta kulusta ja asehankinnoista alkaneen yhteydenpidon jatkumista. Ja sen mukaan sitten kenraaliluutnantti Heinrichs lähetettiin tammikuun lopussa Saksaan neuvottelumatkalle. Palaan siihen kohta erikseen. Nyt on erityisen kiinnostavaa se, että miksi Talvella pääsi Göringin luo vasta 18. päivä joulukuuta ja nimenomaan 18. päivä joulukuuta. Selitys löytyy siitä, että Hitler silloin antoi ohjeen ryhtyä valmistelemaan hyökkäystä Neuvostoliittoon. Se sai koodinimen tapaus Barbarossa ja siinä todettiin mahdollisina liittolaisina Romania ja Suomi. Tämä oli luonnollisesti vasta aika
alkuvaiheen suunnitteluohje, mutta Suomen mukaan tulo tähän Hitlerin suunnitelma Barbarossaan oli syynä tietenkin siihenkin, että suomalaisiin alettiin ottaa yhteyttä. Heiriks kohosi sitten talvelan jälkeen tärkeimmäksi yhteydenpitäjäksi Saksaan, Mannerheimin tärkeimmäksi avustajaksi tässä suhteessa. Ja tässä on listattuna eräitä kiinnekohtia siihen, että miksi ja miten Heiriks tähän asemaan kohosi. Hän oli toiminut hyvin menestyksellä Kannaksen armeijan komentajana talvisodassa. Ja sitten vuoden 1941 alusta hän vastasi lähestulkoon yksinomaan suhteesta Saksaan, siis nimenomaan sotilassuhteista, mutta nehän olivat siihen aikaan tuossa tilanteessa ratkaisevia. Ja hänen käyntinsä 30. päivä tammikuuta oli erityisen merkittävä, sitä Mauno Jokipii kirjassaan luonnehtivat, että se oli ratkaisevan tärkeä. Sitten hän toimi yleisökunnan päällikkönä, eli vastasi päämajan kokonaistoiminnasta, kun taas kenraali Airo vastasi ennen kaikkea sotatoimien suunnittelusta. Palaan kohta myöhemmin vielä siihen, että mitä sitten tapahtui kesällä 1941. Enkä käsittele tässä yhteydessä jatkosodan loppuvaiheita. Sen sijaan on aiheellista pysähtyä hiukan tarkemmin katsomaan, että mitä siellä 30. päivä tammikuuta oikein keskusteltiin ja mitä siellä päätettiin. Ensinnäkin Heiriks oli saanut kutsun pitämään esitelmää talvisodasta Saksan ylimmälle sotilasjohdolle, mutta todellisuudessa tärkein asia oli keskustelu sotilasyhteistyöstä. Tämä oli aivan ehdottomasti vain tekosyy sille, että saatiin tällainen neuvottelu aikaan. Generaali Westi Halder, Saksan yleisökunnan päällikkö, otti Heiriksin vastaan ja totesi heti kärkeen, että olosuhteet ovat nyt muuttuneet. Suhtautuminen Suomeen on nyt toinen kuin ennen. Hän tarkoitti nimenomaan talvisodan aikaa, jolloin Saksa oli ollut niin sanotusti Neuvostoliitolle ystävällisesti puolueeton, eli hyvin vastahakoinen millään lailla tukemaan Suomea. Ja sen jälkeen hän heti otti esille kysymyksen, että mitä tehtäviä ja suuntia voisimme ajatella Suomen armeijalle tarjoutuvan saksalais-venäläisen sodan yhteydessä. Ja taustaksi esitti olettamuksen, että saksalaiset etenevät Baltian maiden kautta kohti Pietaria. Heiriks vastasi tähän sen mukaan, mitä Mannerheimin kanssa oli tietenkin sovittu ennen matkaa, että toivomuksena on, että Suomessa ensiksi saadaan Hanko vallatuksi, koska se oli luovutettu Neuvostoliitolle laivastotukikohdaksi. Ja sitten, että toivomuksena oli, että Saksa miehittäisi Ahvenanmaan ja tukisi ilmavoimilla suomalaisten hyökkäyksiä. Pohjoisessa Halderin mukaan Saksalla oli tarkoitus käyttää kahta vuoristodivisioonaa vähintään hyökkäykseen Murmanin radalle eli Kantalahteen. Siinä keskustelussa oli paljon muitakin asioita, mutta tästä otin vain pääkohdat. Suunnitelma Barbarossa kehittyi sitten talven ja kevään kuluessa siten, että Suomelle tuli yhä tärkeämpi rooli, koska Hitler määräsi ensimmäiseksi tavoitteeksi Leningradin valtaamisen. Ja oli aivan selvää, että siihen tarvittiin Suomen alueen käyttöä ja suomalaisten aktiivista osallistumista mukaan. Tätä suunnitelmaa ei suomalaisille luonnollisesti paljastettu, mutta siitä annettiin sopivia vihjeitä, kuten äsken jo mainitsin, Heiriksin saamat vihjeet tammikuun lopussa. Ja ne vaikuttivat siihen, että Suomessa ylin johto ryhtyi jo varautumaan tällaiseen tapaukseen. Sitä suunnitelmaa sitten kehitettiin talven mittaan, mutta Suomen osuudesta
ei tullut mitään tarkempaa tietoa Helsinkiin. Sen sijaan tiedettiin, että saksalaiset ottivat yhteyksiä monissakin asioissa, erityisesti Lapin sotilasmaantieteellisiä asioita halusivat selvitellä ja kävivät maastontiedustelussa. Suomalaisille esitettiin toivomuksia varastoalueiden ja teitten rakentamisesta, ja niitä kevätkaudella tehtiin jo useallakin taholla. Muun muassa Rovaniemen Kemijärven välille rakennettiin kaksikin suurta varastoaluetta. Saksassa suunnitelma kehittely eteni sikäli vähän hitaasti, että väliin tuli tarve selvittää Balkanin tilannetta, mutta kuitenkin Hitler piti tärkeän puhuttelun jo Saksan Wehrmachtin eli asevoimien johdolle 30. päivä maaliskuuta. Ja siinä ainoana muistiinpanojen tekijänä sallittiin olevan kenraali-Westi Halder, ja hänen päiväkirjassaan on luettavissa, mitä siinä puhuttelussa esitettiin. Hitler hyvinkin suorasukasti sanoi, että kyseessä on tuhoamistaistelu, ja sen mukaan sotatoimet ovat aivan erilaisia kuin mitä aikaisemmin Länsi-Euroopassa oli nähty. Mielenkiintoista on erityisesti se Suomen kannalta, että Suomi mainittiin heti sitten seuraavaksi toteamuksella, että tulevassa jaossa Pohjois-Venäjä kuuluu Suomelle. Ja sitten lueteltiin Saksalle tulevat suojelusvaltiot eli protektoraatit. No tähän liittyi monenlaisia toimenpiteitä, mutta ne olivat kuitenkin hyvin salaisia ja varovaisia. Hyvin varovaisesti aloitettiin myöskin SS-pataljoonan vapaaehtoisten värväys. Mannerheim vastusti aluksi koko hanketta, koska hän ei halunnut, että suomalaisia sotilaita lähetettäisiin ulkomaille, kun kuitenkin oli nähtävissä, että sota jatkuu. Toisaalta hän sitten suostui tähän, kun se oli jo niin pitkällä tämä hanke, että touko-kesäkuun aikana Saksaa lähti lopulta 1200 vapaaehtoista. Ja toistelivat sitten, tai tekivät 2 vuoden sopimuksen ja sitten taistelivat siellä hyvinkin raskaita taisteluja ja kärsivät suuria tappioita. Mutta en käsittele tässä yhteydessä nyt enemmän tätä SS-pataljoonan kysymystä, mutta tämä oli kuitenkin selkeästi yksi askel tässä Suomen menossa Saksan mukaan. Kevään tapahtumista on aika paljon merkintöjä presidentti Risto Rytin päiväkirjoissa. Ne eivät ole sodan ajalta ollenkaan täydelliset, mutta juuri tuolta ajalta on mielenkiintoisia muistiin merkintöjä. Esitän tässä pari nyt sen takia, että selkiytyisi se tilanne, mikä silloin keväällä vallitsi. Ja kyseessähän oli Saksan kannalta tarve salata hyökkäysvalmistelut Neuvostoliittoon, pyrittiin yllätykseen, koska se oli edellytyksenä sille, että sotatoimi ylimalkaa onnistuisi. Arvioitiin, että jos ei yllätystä saada, niin se voi heti alkuun tuo hyökkäys juuttua paikoilleen. Siksi sieltä myöskin syötettiin harhatietoja suomalaisille, niin kuin monille muillekin, ja pyrittiin antamaan mielikuvaa, että mitään hyökkäystä itään ei ole nyt lähiaikoina tapahtumassa. Sen sijaan valmistellaan hyökkäystä Brittein saarille edelleen. Ja tässä on muun muassa Rytin päiväkirjasta merkintä Saksan asiamiehen Ludwig Weisauerin käynnistä toukokuun 8. päivä tapaamassa Rytiä, jossa hän suoraan syötti harhatietoa, että ei olisi sodan alku kovin lähellä. Sitten kuitenkin valmistelut alkoivat kiihtyä, kun Hitler sai Balkanin sotatoimet nopeasti päätökseen ja määräsi, että 6 viikkoa myöhästynyt hyökkäyksen aloitus kuitenkin määrätään 22. päivä kesäkuuta tapahtuvaksi.
ja on nyt aika ryhtyä tulevien liittolaisten kanssa jo hyvinkin konkreettisiin neuvotteluihin. Sitä varten ministeri Schnurre tuli Rytin luo 20. päivä toukokuuta ja esitti, että Suomesta lähtisi neuvotteluvaltuuskunta Saksaan. Samalla hän edelleen jatkoi harhautusta edellisen syksyn osalta, kun hän aivan selvästi ilmoitti väärää tietoa siitä, että mitä Molotovin käynnillä Berliinissä oli tapahtunut. Hän väitti, että Molotov olisi suuttunut ja neuvottelut olivat siihen katkenneet. Se ei pitänyt ollenkaan paikkaansa, koska päinvastoin neuvottelun jälkeen oli sovittu, että asiaa kehitellään eteenpäin ja että ulkoministeri Ribbentrop oli valmistautunut lähtemään Moskovaan jatkoneuvotteluihin. Mutta näillä kaikilla harhautuksilla annettiin sellainen mielikuva, että Suomea olisi vaadittu miehitettäväksi ja että Hitler pelasti Suomen. Käytettiin kielikuvaa, Hitler asetti sateenvarjon Suomen suojaksi. No, tämä oli siis ihan yksinkertaisesti saksalaista propagandaa. Kenraali Heinrichs lähti pienen valtuuskunnan kanssa Salzburgiin, missä sillä hetkellä oli Saksan sodanjohdon päämaja. Ja siellä heti Hitlerin läheisin operatiivinen alainen, kenraali Jodl, kertoi pääkohdat siitä, että minkälaisia sotatoimia ollaan valmistelemassa. Ja hän ilmoitti, että jo tammikuussa annettu alustava tieto pitää paikkansa, että Saksa suunnittelee hyökkäystä Baltian maiden kautta Leningradin, ja nyt tässä on tarkoitus tehdä hyvin voimakas hyökkäys. Heinrichs kirjoitti muistiinpanoinsa, jotka olivat pitkään hyvin salaisia. Niitä ei todellakaan haluttu julki sodan jälkeisessä tilanteessakaan, eikä sodan aikana tietenkään. Niin siinä lukee, että hän sai vaikutelemaan, että nyt oli tosi kyseessä, ettei ollut enää mistään hypoteettisista mahdollisuuksista hyökkäyksellä. Siinä sovittiin, että Pohjois-Suomen joukot tulevat saksalaisen kenraalieversti von Falkenhorstin komentoon. Hän oli silloin Saksan Norjan armeijan komentaja ja Oulun eteläpuoliset voimat tulevat sotamarsakka Mannerheimi alaisiksi. Ja suomalaisilta pyydettiin 2 divisioonaa hyökkäykseen Sallasta ja Kuusamosta Murmanin radalle. Ja sitten todettiin vielä erikseen, että Suomessa on tarkoitus aloittaa hyökkäys siinä tilanteessa, kun Saksan hyökkäys on jo Baltian maissa edennyt pitkälle ja puna-armeija on joutunut vetämään joukkoja siltä suunnalta, siis Suomen suunnalta pois. Ja edelleen sovittiin tietyistä suuntaviivoista, miten suunnittelua jatketaan. Seuraavana päivänä Heinrichs oli sitten Berliinissä, tarkemmin sanottuna Berliinin lähellä Zossenissa, maavoimien esikunnassa, missä hän oli käynyt tammikuun lopullakin jo sopimassa tarkemmin asioista, nimenomaan eteläisen suunnan toiminnoista ja meri- ja ilmavoimien toiminnoista. Kun hän tuli Suomeen, hallituksen johtoryhmä kokoontui 30. päivä toukokuuta ja siinä todettiin, että nyt on tehtävä Saksalle poliittisia toivomuksia, joihin kuuluvat turvallisuustakuut, rajatoivomukset, elintarvikeapu ja oikeudet Petsamon nikkeliin. Ja nämä sitten oli määrä, ja näin tapahtuikin, että Suomen lähettiläs Berliinissä Kivimäki toimitti ne Saksan ulkoministeriölle. Kuitenkin on sanottava, että tämä oli siis poliittinen päätöksenteko. Samaan aikaan jatkui sotilaallinen päätöksenteko ja sillähän oli nyt selkeästi etusija, koska oli sodan alkamisen suunnittelusta kysymys. Mutta tähän liittyi kuitenkin se, että Mannerheim esitti päämajassa valmistelun esityksen rajavaihtoehdoiksi
Ja tarkoitus oli siinä varautua eri tilanteisiin, että mitä Saksalle esitetään, jos sota menee nopeasti voitolliseen ratkaisuun, niin Suomi haluaisi mahdollisimman kauaksi itään siirtää rajansa. Ja sitten toisaalta presidentti Ryti käynnisti tutkimukset, eräitä maantieteilijöitä oli siinä erityisesti mukana ja kansantieteilijöitä, että miten Saksalle perustellaan Suomen elintilan toivomukset, vaatimukset. Ja siinä lähinnä todettiin, että mitkä ovat niin sanottuja Suomen sukuisia alueita ja niiden liittäminen Suomeen tulisi kysymyksiä. Tässä vaiheessa on hyvin tärkeää todeta myös se, että kun sotilaspuolella koko aika jo suunniteltiin täyttä päätä ja valmisteltiin hyökkäystä, niin Suomen poliittinen johto empi, että miten tämä asia oikein esitetään eduskunnalle ensinnäkin ja hallitukselle kokonaisuudessa. Siitähän vain pieni osa kuului tuohon sisärenkaaseen eli johtoryhmään. Ja presidentti Ryti, kun piti katsauksen valtioneuvostolle 9. päivä kesäkuuta, niin kirjasi päiväkirjaansa todeten myöskin tämän hankkeen suuret riskit. Saksa on ainoa valtio, joka tätä nykyään pystyy lyömään Venäjän tai ainakin huomattavasti sitä heikentämään, eikä liene maailmalle vahingoksi, vaikka Saksakin leikissä heikkenisi. Jos Venäjä voittaa sodan, on meidänkin asemamme muodostuva vaikeaksi, ehkä toivottomaksi. Tämä oli tässä vaiheessa lyhyt toteamus, koska näytti siltä, että Saksa on täysin ylivoimainen, mutta toisaalta kuitenkin eihän mikään sota ole koskaan sujunut suunnitelmien mukaan. Oli varauduttava siihenkin, että tässä voi käydä huonosti. Ja näinhän se sitten myöhemmin alkoi käydä ilmi. Saksa lähetti yhteysgeneraaliksi Suomen päämajaan generaali Erfurtin, ja hän tuli Suomeen sitten kesäkuun 13. päivä. Olen tässä kirjassa käsitellyt hyvin tarkkaan Erfurtin toimintaa. Sekin oli pitkään melko tuntematonta, koska Suomessa julkaistiin vain hänen päiväkirjansa vuodelta 1944, jolloin jo oli tietysti kaikilla tiedossa, kuinka asiat olivat menneet. Haluttiin pitkään pitää salassa se, mitä hän teki sitä ennen, erityisesti kesällä 1941. Hän sai tehtävän 12. päivä tuolla maavoimien yleisikunnassa Sossenin Zeppelin leirissä ja aloitti samalla hetkellä pitää tarkkaa päiväkirjaa. Hänelle kerrottiin, että on kysymys muutaman viikon mittaisista sotatoimista, joiden ajan olisin pois vakinaisesta tehtävästäni Berliinissä. Siis jälkeenpäin ajatellen aika erikoinen juttu, että Saksan päämajassa vallitsi näinkin suuri luottamus siihen, että sota saadaan nopeasti voitolliseen tulokseen. Ja sitten hän sai erityisesti tehtävän myöskin siltä kannalta, että hänen piti vastata siitä, että Suomen armeijan sotatoimet sopeutetaan Saksan Barbarossa suunnitelman puitteisiin. Hän ei siis missään tapauksessa lähtenyt Suomeen miksikään seurusteluupseeriksi tai edes yhteydenpitäjäksi, vaan toimivaksi Saksan päämajan edustajaksi, joka esitti jatkuvasti saksalaisen toivomuksia ja toisaalta sai sitten suomalaisilta välitettäväksi Saksaan Suomen toivomuksia. Hän kirjoitti päiväkirjaansa 16. päivä kesäkuuta aamulla, kun oli sitä ennen välittänyt Saksan päämajaan suomalaisten kysymyksen, että onko varmaa, että sota alkaa todella, että haluttaisiin sen varalta takuita. Niin sieltä tuli vastaus, että toimenpiteitä ei muuteta, kaikki tehdään niin kuin on sovittu. Ja totesi siinä sitten aika mielenkiintoista, että suomalaisille ei siis jää muuta vaihtoehtoa kuin hypätä kyytiin.
Tämä liittyy kysymykseen, että missä vaiheessa Suomella oli enää mahdollisuuksia valita, että mitä tässä nyt oikein tehdään. Asiat oli nyt jo niin pitkälle viety suurvallan kanssa, että niin kuin Erhurt tuossa totesi, oli käytännössä mahdotonta enää keskeyttää näitä toimenpiteitä. Päätökset yhteistyöstä oli tehty jo edellisenä syksynä ja viimeistään siinä sen jälkeen, kun kenraali Heeriks oli tuonut Suomeen helmikuun alussa tiedot saksalaisten hyökkäysaikeista. Ja niinpä hän sitten totesi, että Heeriks vastaavasti ilmoitti, että Suomen puolustusvoimien valmistelut tähtävät nyt siihen, että joukot ovat valmiina sotaan ja käytettävissämme hyökkäykseen 28. päivä kesäkuuta alkaen. Sen mukaan yleinen liikekannallepano juuri sillä hetkellä toteutettiin niin, että ensimmäinen liikekannallepanopäivä oli 17. päivä kesäkuuta, mutta sitä ennen oli kyllä jo muun muassa Pohjois-Suomen joukkoja kutsuttu palvelukseen. Totean tässä, että Saksan hyökkäys alkoi sitten 22. päivä kesäkuuta viikon päästä. Tässä välissä on toteamus vielä, ennen kuin jatkan tuon vaiheen käsittelyä, että Erhurt kävi myös presidentti Rytin luona 24.6., joka oli siihen aikaan juhannuspäivä. Ja totesi päiväkirjassa, että Ryti kysyi, pidinkö todennäköisempänä suomalaisten päähyökkäyksen suuntaamista Karjalan kannakselle vai Laatokan itäpuolelle. Oli nimittäin ollut kaksi vaihtoehtoa hyökätä joko Laatokan länsi- tai itäpuolisiksi puolisesti, mutta tässä vaiheessa jo Saksan suunnittelu oli sen verran edennyt, että Erhurt pystyi sanomaan Rytille, että hänen käsityksen mukaan hyökkäys Laatokan itäpuolitse vain tulee kysymykseen. No sitten Pohjois-Suomessa asiat etenivät hyvinkin nopeasti ja siellä saksalaisten valmistelut olivat suuria. Sinnehän keskitettiin noin 40 000 sotilasta alkuvaiheessa ja sitten tuli myöhemmin lisää vielä paljon. Ja nyt pitkien etäisyyksien vuoksi niin nämä siirrot kestivät 2-3 viikkoa. Rakennettiin varastoalueita ja sovittiin yhteistoimintajärjestelyistä. Tässä kenraalieversti Falkenhorst saapuneena pari päivää aikaisemmin Norjasta on kenraalimajuri Siilasvuon kanssa Taivalkosken Maijanlammella, jossa oli armeijakunnan komentopaikka 24. päivä 6. Ja samoihin aikoihin valmistui hyökkäyssuunnitelma ja joukot valmistautuvat sen toteutukseen niin, että päämaja oli käskenyt jo 15. päivä kesäkuuta kaikki Pohjois-Suomen joukot saksalaisten komentoon ja välirajaksi vedettiin, kuten jo edellä mainitsin, suunnilleen Oulu, Oulujärvi tasa. Ja kenraali Siilasvuon 3. armeijakunta, johon kuului 2 divisioonaa, sai tehtävän avustaa saksalaisia hyökkäyksessä Murmanin radalle. Siitä 1 divisioona 6. numeroltaan Viiklan komennossa käännettiin Sallaan ja pääosat tästä armeijakunnasta lähtivät hyökkäämään Suomussalmen ja Kuusamon seutuvilta itään. Kuitenkin oli sovittu, että nuo hyökkäykset aloitetaan vasta kesäkuun lopussa. Siihen asti myöskin vaadittiin aikaa keskityssiirtojen ja muiden hyökkäysvalmistelujen tekemiselle. Sen sijaan meri- ja ilmavoimien toiminnat oli jo pitkään olleet valmistelun alla. Suomen merivoimat avustivat saksalaisten sotalaivojen saapumista Suomen saaristoon jo 14. päivä kesäkuuta ja asettivat sukellusveneet ja miinalaivat yhteisiin miinoitustehtäviin 21. päivä alkaen. Siis
jo edellisenä päivänä, kun hyökkäyspäiväksi viime hetkessä määrättiin 22. Suomalaisiin lentokoneisiin maalattiin Saksan itärintamatunnukset 6. päivä kesäkuuta ja saksalaisille luovutettiin 6 lentokenttää samana päivänä. Sitten kun hyökkäys lähestyi, saksalaiset pommikoneet lähtivät liikkeelle Itä-Preussista ja käyttivät Etelä-Suomen ilmatilaa hyväksi koukatakseen Leningradin alueelle hyökkäyksien aamuyöstä 22. päivä 6. Tässä lähteenä on ollut Mauno Jokipiin kirja Jatkosodan synty ja Ohto Mannisen Meriaseveljeyden synty artikkeli ja sitten Carl Fredrik Geustin Miinoja Kronstadtiin, pommeja Turkuun. Ja kuvaa sitä vaihetta, kun saksalaiset pommittivat Suomen aluetta hyväksikäyttäen Leningradin aluetta, ja Neuvostoliitossa todettiin, että Suomen alueelta hyökätään heitä vastaan, ja sitten tekivät vastaiskun 25. päivä Suomen, Etelä-Suomen kohteisiin ja myöskin Pohjois-Suomea vastaan, mutta Pohjois-Suomihan oli jo muutenkin Saksan sotatoimialuetta. Tässä karttakuvassa näkyy vielä tarkemmin, että miten tuo ensimmäinen hyökkäys tapahtui. Ja kun ne olivat hyökänneet tuonne Leningradin alueelle, saksalaispommikoneet, joita oli peräti 27, JU-88 siinä osastossa, niin ne tulivat Utin kentälle tankkaamaan ja palasivat sitten Itä-Preussiin ja myöhemmin sitten näitä hyökkäyksiä edelleen näillä seutuvilla uusittiin. Näistä vaiheista, sodan alkamiseen liittyvistä vaiheista, on paljonkin kirjallisuutta ja yksi kaikkein tärkeimpiä noin 10 vuotta sitten ilmestynyt tai täydennetty saksalaiskirja sisältää myöskin paljon dokumentteja. Ja niistä yksi mielenkiintoisimpia on Hitlerin antama päiväkäsky itärintaman joukoille 22. päivä 6. Kun hyökkäys oli siis määrätty alkavaksi aamulla 22. päivä suunnilleen 4-5 aikaan. Eihän se niin laajalla rintamalla voinut yhtä aikaa alkaa jossakin vaan eri paikoissa hiukan eri aikaa. Siinä hän totesi, että käynnissä on valtava keskitysmarssi ja liitossa suomalaisten divisioonien kanssa seisovat toverimme Narvikin voittaja kerran pohjoisen jäämeren äärellä, tarkoitti kenraali Dietliä sille. Saksalaiset sotilaat Norjan valloittajan komennossa, kuten myös suomalaiset vapaussankarit marsalkkansa alaisina, suojaavat Suomea. No, tämä on myöhemmin herättänyt sitten ja oikeastaan herätti jo heti alkuunkin aika paljon keskustelua, että miten tällainen maininta suomalaiset liitossa saksalaisten kanssa oli tähän päiväkäskyyn tullut. Ja suunnilleen samanlainen teksti julkaistiin Saksan yleisradiossa aamutuimaan. Se oli Hitlerin julistus Saksan kansalle, jonka luki propagandaministeri Goebbels. Suomessa jouduttiin heti pohtimaan, että eihän tätä näin sovittu, että julkaistaan jo, että Suomi on Saksan kanssa liitossa, vaan oli sovittu, että Suomi liittyy vasta myöhemmin tähän sotaan ja odotetaan, että Neuvostoliitto hyökkäisi ensiksi Suomen kohteisiin, niin kuin sitten tapahtuikin. Ja tästä on aika lailla kummallisiakin selityksiä sitten myöhemmin julkaistu. Ensinnäkin sitä ei haluttu näin suomentaa Suomen lehtiin, vaan käytettiin sanontaa, että rinta rinnan saksalaisten kanssa, taikka sitten ruvettiin puhumaan myötäsotijoista, kanssasotijoista ja niin edelleen. Joku on keskustellut siitäkin, ja näissä oli pikkusen eri sanonta. Päiväkäskyssä luki im Bunde, siis selkeästi liitossa, mutta jostain syystä siinä Hitlerin julistuksessa, joka luettiin radiossa, niin se luki im Verein, että näillä olisi joku ero. Olen sen verran
paljon tehnyt käännöstöitä Saksasta Suomeen, että uskalla väittää, että ei näillä mitään eroa ole. Molemmat kuvaavat liittoutumista. Saksassa on toistakymmentä liittolaisuutta kuvaavaa termiä, ja nämä olivat yksiä niistä. Lopuksi Hitler totesi, että nyt ei suinkaan ole kysymys mistään pienestä sotatoivesta, vaan tämä laaja itärintama on sen takia pantu pystyyn, että luotaisiin edellytykset suuren sodan lopulliseen päätökseen. Päämääränä on pelastaa koko eurooppalainen sivilisaatio ja kulttuuri, ei siis mikään kovin pieni päämäärä. Propagandassa puhuttiin ristiretkestä bolsevismia vastaan, ja heti julkaistussa viikkokatsauksessa Saksassa esitettiin itärintaman kartta, muun muassa näin, että siinä Suomi ja Romania oli hyvin keskeisellä sijalla. Enkä puutu nyt enemmän näihin ulkoisiin tapahtumiin, vaan totean, että kaksi päivää hyökkäyksen alkamisen jälkeen, 24. päivä, myöskin kenraali Ehrfurth pienen esikuntansa kanssa sai määräyksen pukea sotilaspuvun päälle ja lähteä laskemaan Seppel saksalaisten kaatuneiden muistomerkille, 1918 Helsingin valtauksessa kaatuneiden sotilaiden muistomerkille Helsingissä vanhan kirkon puistoon. Ja tässä yhteydessä hän tuli siis ensimmäisen kerran julkisuuteen. Tässä oli kuvaaja paikalla, kun hän tulee avuautollaan bulevaria pitkin sinne paikalle. Ruvettiin puhumaan aseveljeydestä ja haluttiin korostaa sitä, että tämä on 1918 aseveljeyden jatkoa, mitä nyt koomme. Ja sitä ei haluttu millään lailla piilotellakaan tätä yhteyttä. Saksalaisia lentokoneita oli Suomen kentillä, muun muassa Junkers ja Malmin kentällä, ja siellä kävi TK-kuvaaja ottamassa niistä kuvan. Tätä kenttäähän sitten samana päivänä pommitettiinkin, mutta se ei saanut kovinkaan pahoja vaurioita. Sen sijaan pommitusvauriot Turussa erityisesti Turun satamassa ja lentokentällä olivat aika isoja. Ainahan pommeja osui myöskin asutuksen joukkoon. Siis 25. päivä tapahtuivat nämä Neuvostoliiton ilmahyökkäykset. Hallitus sai aiheen todeta illalla, että Suomi on nyt sodassa. Ja seuraavana päivänä presidentti Risto Ryti selvitti tätä tilannetta vielä tarkemmin radiossa. Hän puhui aluksi uudesta puolustussodasta, mutta sitten lopuksi totesi kuitenkin, että nyt rinnallamme on Suur-Saksan mahtavat asevoimat. Mannerheim jakoi parhaillaan käskyjä ja päämaja siirtyi Mikkeliin. Tässä kuvassa hän Punkasalmen asemalla antaa kenraali Talvelalle tehtävää. Nyt kuitenkin kävi niin, että Mannerheimin ajatuksessa oli ensiksi ollut hyökätä Laatokan länsirannalle. Ja kenraali Ehrfurth huomautti, että eihän tätä näin ollut sovittu, vaan että päähyökkäys suunnataan Laatokan itäpuolitse. Niinpä sitten pienen miettimisen jälkeen perustettiin Karjalan armeija. Määrättiin kenraali Henrik siihen komentajaksi, ja tässä on se armeijan suunnitelma sitten. Se oli hyvin vahva sotajoukko, joka tuossa lähipäivinä muodostettiin 100 000 sotilasta, ja Talvellakin sai uuden tehtävän. Hänen aluksi oli tuossa kuvassa, oli siinä tilanteessa oli määrätty hyökkäämään Vuoksen laaksoon, niin nyt hän sai tehtävän painopiste suunnassa hyökätä Wärtsilän seutuvilta ja Kelloselästä, painopistesuunnassa, Karjalan armeijan painopisteessä, pääasiassa Wärtsilän suunnalta suoraan Laatokan rantaan Sortavalan itäpuolelle. Ja tätä alettiin toteuttamaan tätä hyökkäystä sitten 10. päivä heinäkuuta. Ja siinä oli ajoituksena sovittuna se, että saksalaiset hyökkäävät tuolta Baltian maiden läpi, ja kun ovat päässeet Riianlahden tasalle, niin silloin aloitetaan tuo Karjalan armeijan hyökkäys. Ja siihen annettiin hyvin mahtipontinen päiväkäskykin tuohon yhteyteen,
Mannerheim oli antanut jo sodan alettua ensimmäisen päivän käskynsä, mutta tässä hän totesi, että nyt tavoitteena on Vienan ja Aunuksen vapautus ja puhui suuresta Suomesta, Suur-Suomi-ajatuksen mukaisesti. Tämä tuli hiukan yllätyksenä hallitukselle, koska hallituksen puolella ei ollut millään lailla sovittu, että tällaisia sodan päämääriä julkaistaisiin. Niinpä Mikkelissä käytiin kovat keskustelut sitten siitä, että kuka tätä maata oikein johtaa. Ja todettiin, että nyt tietenkin sotatoimien aikaan ylipäälliköllä on oikeus ja valta määritellä asevoimien käytöstä. Ja hallitus, tasavallan presidentti ja valtioneuvosto sitten päättävät tietenkin politiikan suuntaviivoista, mutta tässä vaiheessa ja itse asiassa jo viimeisen puolen vuoden aikana niin oli kyllä selkeästi ollut sotilaallinen johto määräävä. Mannerheim oli siinä tilanteessa, että hän halusi toimintavapauden määrätä sotatoimista. Saksalainen divisioona käännettiin myöskin sitten Karjalan armeijan mukaan, lähinnä siitä syystä, että Mannerheim halusi yhden saksalaisdivisioonan suomalaisten sotatoimiin, kun kaksi suomalaisdivisioonaa oli määrätty jo aikaisemmin Saksan sotatoimia avustamaan Lapissa. Ja tässä 163. divisioona on tulossa parhaillaan Tohmajärvelle Kaurilaan, ja siinä Mannerheim divisioonan komentajan kenraali Engelbrechtin kanssa ottaa vastaan sen kärkeä. Takana näkyy kenraali Erfurt ja kenraali Heeriks. Sotatoimet kesäkuun lopulta alkaen heinäkuussa ja vielä elokuun alkupuolellakin sujuvat kohtalaisen hyvin suunnitelmien mukaan, ja myöskin Saksan hyökkäys oli lähtenyt hyvin käyntiin, mutta elokuussa se alkoi jo selvästi hidastua. Ja niinpä Erfurtin päiväkirjamerkintä elokuun 8. päivä kertoo, että Mannerheim oli jo hyvin huolestunut, että kuinkahan tässä oikein käy. Haluaisi tietää tarkan ajan, että milloin tapaamme syvärillä. Puhuttiin kädenojennuksesta syvärillä, että milloin saksalaiset etelästä pääsevät sinne ja Leningrad tulee saaretuksi. Ja Erfurt kirjasi Mannerheimin huolen, että sota on kestänyt jo pitkään. Toisaalta oli kulunut vasta 2 kuukautta. Ei ollut vielä aavistustakaan, kuinka pitkä sota tästä kaikkiaan tulee. Mutta Mannerheim ensimmäisen kerran alkoi huolestua, että kuinkahan tilanne pääsee kehittymään. Ja myös saksalaisten puolella alkoi esiintyä ongelmia. Leningradin saartaminen ei onnistunutkaan niin helposti, kun oli ajateltu, puhumattakaan, että olisi pystytty suoraan hyökkäämään Leningradiin. Hitlerhän antoi käskyn, että Leningradiin ei hyökätä, mutta se saaretaan. Ja päävoimat kuitenkin käännetään kohti Moskovaa jo siinä syyskuun puolella. Ja sitä varten pyydettiin nyt suomalaisia avustamaan aktiivisemmin tuossa Leningradin saartamisessa. Suomalaiset olivat hyökänneet elokuun kuluessa Karjalan kannakselle ja vastaavasti siellä Laatokan itäpuolella alkoivat jo sotatoimet lähestyä syväriä. Nyt tämä hyökkäys pysäytettiin sitten vanhan rajan tuntumaan Karjalan kannaksella niin, että Neuvostoliiton puolelle se eteni tuossa keskiosallaan noin 10-15 kilometriä. Saksalaiset toivoivat, että suomalaiset jatkaisivat siitä vielä Leningradin linnoitusvyöhykkeelle noin 10 kilometriä eteenpäin, ja siitä käytiin sitten kovia neuvotteluja, ja saksalaisten ajatuksena oli hyökätä tuota Laatokan ja Pähkinälinnan suunnasta kohti suomalaisiin, että Leningradin saartorengas olisi saatu supistetuksi hyvin pieneksi. Tästä neuvotteluvaiheesta elokuun syyskuun vaihteessa Erfurtin päiväkirjassa on paljonkin tekstiä, ja siinä on monia mielenkiintoisia havaintoja keskustelusta Mannerheimin kanssa, jolloin Mannerheim oli kiinnostunut myöskin siitä, että mitä saksalaiset suunnittelevat tehdä Leningradille.
Ja Erhut pystyi vain toteamaan, mitä Hitler oli ilmoittanut, että se tuhotaan. Ja sitten myöskin tasavallan presidentti tuli Mikkeliin ja sen neuvottelun jälkeen sitten he menivät, presidentti palasi Helsinkiin, mutta Mannerheim ja puolustusministeri Walden menivät tapaamaan Erfurtia, jolla oli pieni esikunta Saimaan rannalla Heimarissa ja esittivät neuvottelun tulokset ja totesivat, että ei ole voimia nyt jatkaa kovin paljon hyökkäystä, että siellä on linnoitusvyöhykkeen murtaminen olisi liian tappioita vaativaa. Ja samalla sitten oli todettu, että tarvittaisiin myöskin viljaa, koska sotatoimiin oli kiinnitetty nyt erittäin suuret määrät ihmisiä. Armeijan vahvuushan oli noin 500 000 sotilasta. Se rasitti kovasti talouselämää ja viljelystyöt oli paljolti jätetty hoitamatta. Tästä siellä neuvoteltiin ja sitä tuli sitten Hitlerin päämajasta tuli vielä kenraali Jodl Mikkeliin esittämään näkökohtiaan ja päästiinkin siihen että sopimukseen, että jos saksalaiset lähtevät hyökkäämään sieltä Nevan suunnalta ja Pähkinälinnasta, niin suomalaiset siinä tapauksessa tulevat 10 kilometriä vastaan. Tämä kuvaa myöskin tämä vaihe sitä, että näissä neuvotteluissa oli usein kuvaajat paikalla, TK-kuvaajat sodan alkuvaiheessa, loppuvaiheessa ei enää otettu yhtään kuvia. Tässä Jodl, Mannerheim ja Erfurt etualalla. Pohjoisessa saksalaisella oli suuria vaikeuksia ja sieltä kenraaliversti Falkenhorst pyysi jatkuvasti lisää suomalaisia tueksi ja tuli sitten itsekin Mikkeliin esittämään asiansa. Hän oli aika öykkärimäinen esiintymiseltään, ei ollenkaan miellyttänyt Mannerheimia, kun sen sijaan Erfurt tuli Mannerheimin kanssa hyvin toimeen. Ja tässä kahvihetken kuvassa niin ei näy se, kuinka kireistä neuvotteluista oli kysymys. Mannerheim totesi jo tässä vaiheessa, että suomalaisia ei enää Lappiin ole varaa työntää ja siellä on tullut aivan liian kovia tappioita, ettei meillä ole varaa jatkaa näitä sotatoimia. Sen sijaan Leningradin suunnalla saksalaiset pääsivät kyllä piirityksessä aika hyvin alkuun ja hyökkäsivät sitten parin kuukauden kuluessa vielä niin, että marraskuussa eteni tuosta Ilmajärven Olhavanjoen seutuvilta hyökkäys Tihvinään, josta oli enää noin 60-70 kilometriä syvärille, johon suomalaiset olivat tulleet siihen mennessä, ja jossa oli myöskin saksalainen divisioona valmiina jatkamaan etelään, jos tuo etelästä tuleva hyökkäys pystyisi etenemään lähemmäksi. Ja niinpä sitten kuitenkin joutuivat vetäytymään sieltä Tihvinästä marraskuussa ja vuoden vaihteessa Leningradin alueen tilanne oli tällainen, että kaupungin maayhteydet oli poikki, mutta sitä huolettiin vesitse Laatokan yli ja sitten talvella jäätä pitkin, että huolto jotenkuten toimi. Suomalaisia ei missään vaiheessa pyydetty eikä vaadittu hyökkäämään Leningradiin. Tämä on väärä käsitys. Kysymys oli enempi siitä, että kuinka paljon tullaan vastaan sekä Karjalan kannaksella että Syvärin suunnalla saksalaisten hyökkäyskärkiä. Mutta marraskuussa jo tilanne näytti siltä, että tämä suuri Saksan hyökkäys oli epäonnistumassa. Nopeasta voitosta ei ollut tietoakaan ja Hitler lähetti kenraali Warlimontin Suomen päämajaan neuvottelumatkalle ja tai Helsingissä nämä neuvottelut itse asiassa käytiin, mutta Erfurt välitti sitten tiedot Mikkeliin ja sanoi kaikessa hiljaisuudessa annetun Hitlerin ohjeen ja Warlimontille, että suomalaiset
täytyy pitää aisoissa, he eivät saa irtautua sodankäynnistä, koska nyt oli vaara, että kun Saksan sotatoimet olivat hidastuneet dramaattisesti, niin suomalaiset rupeavat epäröimään ja saattavat kokonaan lopettaa osallistumisen hyökkäyksen jatkoihin. Ja sitten tuli vähän ajan päästä tieto, että suomalaisia toivotaan edelleen, että jatkettaisiin sitä syvärin yli, kunhan etelästä tuleva hyökkäys etenee lähemmäksi syväriä. Siellä oli, muodostettiin armeijakunta, jonka komentajaksi määrättiin kenraali Talvella, saksalainen 163. divisioona ja suomalainen 5. divisioona olivat valmiina etenemään. Mutta siitä ei sitten tullut mitään, koska saksalaisten hyökkäys Tihvinästä eteenpäin epäonnistui. Vuoden vaihteessa alkoi Suomen rintamilla asemasota. Suomalaisethan olivat vallanneet koko Itä-Karjalan, joka ei ollut itse asiassa saksalaisten suunnitelmissa ollenkaan. Saksalaiset olivat halunneet voimakkaammin hyökkäässä tuolla syvärillä, mutta tämä oli taas suomalaisten intresseissä. Ja siihen liittyy paljon myöskin Suur-Suomi-ajattelua vallata nuo niin sanotut suomalaisalueet. Pohjoisessa hyökkäykset pysähtyivät ennen Murmanin rataa, eivätkä siitä lähteneet koko sodan aikana eteenpäin. Suomessa kuitenkin oli hyvin toiveikas mieliala vielä tuossa 1941-1942 vuoden vaihteessa. Suunniteltiin saksalaisten toivomusten mukaisesti jo rannikkopuolustusrakentamista Vienanmerelle ja Jäämeren rantaan ja valtakunnan rajan työntämistä tuonne kauas itään Äänisjärven ja Laatokan itäpuolisille alueille. Saksa julisti sodan Yhdysvalloille, kun ensiksi Japani oli hyökännyt Yhdysvaltoja vastaan joulukuun 11. päivä. Ja tämä oli suomalaisille hälytysmerkki siitä, että nyt ollaan kovassa tilanteessa suurvaltasodassa mukana. Kuinkahan tässä mahtaa käydä, kun Yhdysvallat koko painollaan tulee myöskin sotaan vastapuolelle. Suomi oli nyt sitten suurta liittokuntaa vastassa Saksan kanssa ja siellä Romania ja Unkari etelämpänä olivat liittolaisina. Silloin ei vielä tiedetty, mutta myöhemmin tiedetään kyllä, kuinka merkittävä panos oli presidentti Rooseveltillä siihen, että hän määräsi, että huolimatta japanilaisten hyökkäyksestä Tyynellämerellä ensimmäiseksi päämääräksi asetetaan Hitlerin ja Saksan tuhoaminen, ja se tapahtuu Stalinin kanssa liitossa. Yhdysvallat antaa materiaalia Neuvostoliitolle, ja Neuvostoliitto kuluttaa sotavoimillaan Saksan joukkoja. Tämä toimi sitten koko sodan loppuajan hyvin, tämä perusajatus. Aseveliyhteys vielä 1942 oli hyvällä mallilla. Tässä Mannerheim on odottamassa Hitleriä tulevaksi Immolaan hänen syntymäpäivilleen. Huomakkaa, että tässä kuvassa, jonka saksalainen tiedotuskuvaaja on ottanut, niin siinä hänellä on saksalaiset kunniamerkit, niin kuin aina sellaisessa yhteyksessä, kun saksalaisvieraita oli tulossa. Tämä oli hyvin yleisesti levitetty kuva, itse asiassa ihan ainoita värikuvia Mannerheimista sodan aikana. Hitler saapui ja siellä pidettiin sitten asevelihenkinen tapahtuma. En käy tässä sitä selostamaan lähemmin. Erfurt kertoo siitä päiväkirjoissaan hyvinkin tarkkaan. Kiinnostavaa on vain yksi ainoa kommentti tässä yhteydessä, kun myöhemminkin on paljon keskusteltu siitä, että mitä Suomen johtajat tiesivät Hitlerin ja Saksan aikeista, minkälaista tuhoamissotaa Hitler oli todella käymässä, niin tässä päiväkirjan muistiinpanosta Ryti kertoo kyllä aivan avoimesti sen, kuinka Hitler hänelle totesi, että hyökkäys siirtyy myöhemmin pohjoiseksi. Aluksi oli tarkoitus hyökätä, siis, ja hyökättiinkin Volgalle ja Kaukasiaan. Pietari hävitetään kerta kaikkiaan, eikä vain Pietari, vaan myös Moskova. Siviiliväestökin Pietarissa saakoon kuolla, sillä venäläiset ovat niin kovin epäluotettavia ja kavalia, ettei heitä ole syytä säästää. Saksan ja Venäjän sota on häikäilemätöntä tuhoamissotaa.
Alkusyksystä täyttyy Pietarin kohtalo, rintama pohjoisempanakin siirretään kauemmaksi itään. Siis tämähän on mahdollisimman suora, sukainen, selkokielinen toteamus siitä, mitä Hitler henkilökohtaisesti ilmoitti Rytille, että mitä päämääriä täällä pohjoisessa on. Siis aika raakaa tekstiä. Mannerheim teki vastavierailun Saksan päämajaan, enkä näitä käy enää selostamaan, mutta on vaan hyvä todeta, että rintamahan sitten siirtyi 42 vuoden kuluessa vielä tuonne Kaukasiaan ja Volgalle Stalingradiin asti. Sen sijaan pohjoisessa ei enää hyökkäyksiä jatkettu. Sota jatkui vielä 43 ja 44, koettiin ankara puna-armeijan suurhyökkäys kesällä 44. Kunnes se sitten vihdoin saatiin torjuttua ja alueluovutuksia jouduttiin siinä tekemään. Saatiin aikaan aselepo ja välirauha, mutta sitten alkoi Lapin sota saksalaisia vastaan. Ja vasta 27. päivä huhtikuuta 1945 tuli ilmoitus tuolta Kilpisjärveltä kolmen valtakunnan rajapyykiltä, että viimeiset saksalaiset ovat lähteneet Suomen alueelta. Ja näin tämä sitten myöhemmin omaksuttiin kansalliseksi veteraanipäiväksi, tämä Lapin sodan päättymispäivä. Että harva olisi uskonut kesällä 1941, kun jatkosota alkoi, mihin tilanteeseen se loppuu, että suomalaisjoukot lopuksi tekevät maihinnousun Tornioon ja taistelevat saksalaisia vastaan ja sota loppuu Kilpisjärvellä. Että näin ne tilanteet vuosien kuluessa sitten myöskin kovasti etenivät. Niin, kiitoksia kuulijoille ja tämä pitkä ja perusteellisenkin tuntuinen esitys varmaan nyt selvitti, että kuinka jatkosotaan mentiin, miten se alkoi ja mitä siinä alkuvaiheessaan tapahtui. Ja se sitten on pohjustuksena myöskin sille, että kuinka jatkosodan loppuvaiheet hyvin dramaattisesti sitten olivat aivan toisenlaisia kuin hyökkäyksen alkaminen kesällä 1941.